Miten suhtautuisit asiaan? Ehdoton ei. Se oli siinä. Ei, joo, mä varsinkin jos ei, nyt me tullaan niinku liian lähelle reviiriä. Ja sit se on kuitenkin, se on Loren sit siinä vaiheessa. Niin se lapsen puolissa. Niin sit mulle tulisi jotenkin Loren puolesta se, että miten sitä ollaan kestää ja jaksaa kantaa sen, että se ei välttämättä ole sit sen lapsen elämässä mukana. Olisiko sulla mustasukkaisuutta siitä, että tavallaan että Lore ja tämä lapsen äiti, niin heillä on jonkunnäköinen suhde? Ihan varmasti tulisi. Mä oon sen verran mustasukkainen luonut ollut ainakin, mutta ja olen edelleen, siis totta kai, mutta kyllä mä siis uskon, että sekin vaikuttaisi siihen. Se on vähän sama, että joku tulisi multa kysymään, että voisinko mä kantaa jonkun lapsen vaan pelkästään, että mä synnytän sen. Niin mä en pystyisi siihen, koska